Jumalan armoa ja rauhaa jokaiselle. Se on kumma juttu, kun tässä vähän harvakseltaan tulee tähän, niin semmoinen kumma kutina tuo vattan pohjassa. Ja kyllähän se vähän näin on, että jos siellä joka päivä, joka toinen päivä, niin sitä voisi rutinoitua. Se tulisi semmoisiksi rutiinihommaksi, mutta kun on oikein itsessään heikko ja vain on pakko turvata Raamattua, ja olen joskus sanonut, että tänne tulee, jos joku ottaa sitä Raamatun pois, niin sitten mä olisin ihan onneton. Mutta kiitos Jumalalle, että on hänen sanansa, jossa hän sitten meitä vahvistaa ja antaa uutta voimaa. Mä pyysin Kaukoa laulattamaan tuon kautta kärsimysten voittoon.
Siinä on semmoiset sanat, että sen perä voi sanoa aamen. Siinä on meidän maanpäällinen vaellus, siinä on Israelin kansan vaellus, jonka vaellus on meille esikuvana, että he saivat sen, minkä Jumala oli luvannut, ja myöskin meille uskoville Jumala on sen antava, minkä hän on luvannut, tuntuu meistä, miltä tuntuu. Ja kyllä täytyy sanoa, että joskus se tuntuu aika kummalta. Ja mulla on semmoinen ajatus, mikä tuossa syntyi jo aikaa sitten, on nimenomaan, että semmoinen koetuksen kestävä usko. Koska kuitenkin me Raamatussa näemme, että usko ei ole joka miehen. Ja varsinkin viimeisenä aikana sanotaan, Jeesus itse sanoi, että löytäneekö hän uskoa maan päältä, kun hän tulee. Ei nämä asiat ole itsestään selviä. Jumala on antanut meille sanassaan neuvot, kuinka me mennään eteenpäin. Ja kukaan ei voi näitä koetuksia välttää. Ihminenhän on luonteeltaan semmoinen, että se luikertelisi niin kuin semmoinen pujottelulaskija näin, mutta se joutuu menemään sen tien, minkä Jumala on itse kullekin meille suunnitellut. Ja sen tähden luen Jaakobin kirjan ensimmäinen luku, siinä sen 12 jakeen, niin me ymmärretään se, että jokainen tulee käymään sen prosessin läpi, jonka Jumala on meille suunnitellut sinulle ja minulle. Jos ajattelee omaa elämääni, niin kyllä siellä on monennäköisiä asioita. Ja luen sen tässä lähtökohdaksi Jeesuksen nimessä. Autua se mies, myös nainen, joka kiusauksen kestää sillä, kun hänet on koeteltu. Onhan saava elämän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Tuo ihmeellinen sana loppujen lopuksi, mitä se pitää sisällään, se pitää sinun elämäsi, se pitää minun elämäni. Autua se mies, joka kiusauksen kestää, ja sitten kun hänet on koeteltu, niin hän on saava elämän kruunun, jonka Jumala on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Tuli mieleen omassa elämässä yksi aika rajukin koetus, mikä oli, voi sanoa, että on viimeinen näistä mun elämässäni tämän 42 vuoden aikana, kun elämääni tuli sitten sellaisia asioita, joissa punnittiin monia asioita ja mitä se mies oikein mielessään miettii. Mulla tuli semmoinen sydänvaivo ja pari kertaa veivät ambulanssilla sairaalaa. Sitten siellä ja koitti saada miestä pysymään hengissä. No kyllähän se Jumalan kädessähän se minun henkini eikä lääkärin. Ja sitten asiat kuntoon laitettiin tahdistin ja sitten huokasin siinä helpotuksessa. Ja sitten kun otetaan noita vuositarkastuksessa noita verikokeita aina ja sitten otettiin. Ja siinä yksi päivä sitten istuin ja odotin mammaa, kun se tulee töistä, ja siinä sitten posti kolahti ja menin katsomaan ja oli kirje kyssistä. Ja siinä sitten avasin sen ja sitten luin, siinä vaiheessa rupesi pulssi nousemaan. Siinä luki näin, että on havaittu eturauhassyöpä. Siinä retkahti kyllä mies. Ja mietti mielessään monennäköisiä asioita. Ja sitten hiljainen ääni sanoi, vieläkö sinä jaksat minua rakastaa? Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. En mä siinä vaiheessa käsieni ylös noussut ja vannonut sitä ikuista rakkautta, vaan mietin siinä mielessäni, että Herra, sinä tiedät sen.
Ja näinhän se on, Jumala tietää meidän sisäisen maailman. Me voimme sitä monta kertaa julistaa voimakkaasti, sitä rakkautta häntä kohtaan. Otan täältä yhden esimerkin. Raamatussa on tämä Pietari, joka siellä näitä asioita sitten 22. luku Luukkaan evankeliumista. Ja se, kun me ei tunneta sitä oman sydämemme petollisuutta, meillä on kyllä halu. Se on totta, että me halutaan rakastaa häntä, mutta joskus se on sillä lailla, että sillä omalla tavallaan. Ja silloin, kun meille sopii. Ja tämähän on yleistä, että silloin, kun meille sopii, rakkaushan on Raamatun mukaan tahdon asia. Se ei ole mikään tunneasia. Ja siinä sanotaan näin sitten, me luen sen Luukas 22 ja 31 siellä. Jeesus sitten Pietarin kanssa keskusteli näitä asioita. Sitten hän oli valmistanut tällaisen asian Pietarin elämään. Ne kaikki ne, mitä meidän elämässä tulee, niin ne on Jumalan valmistamia. Ja siksi on niin turvallista luottaa, niin kuin siinä Jaakobin kirjassa sanotaan, että ei Jumala ketään kiusaa. Silloin kun Jumala valmistaa tällaisen koetuksen ihmisen elämässä, niin Raamattu antaa siitä lupauksen, hän on valmistanut myös siitä pääsyn, että me voimme sen kestää. Mutta kyllähän se on sellainen maaperä, niin kuin siellä sanotaan, että ei kestä uskon koetuksissa. Et silloin jos ihminen ei nöyry eikä taivu, silloin kun Jumala tulee ja koettelee meitä. Tässä me nähdään, kuinka Jeesus toi erään tärkeän asian meillekin. Ja 31. Simon, Simon, saatana on tavoitellut teitä valtaan, seuraakseen teitä niin kuin nisuja. Ja lopun aikana joskus, kun ajattelee, kun lukee Raamattua, ilmestyskirjahan on, jos sitä oikein ajatellaan, se on rakkauskirja meille. Vaikka se tuo monia vaikeita ja rankkoja aikoja uskovaisten elämään, ei Jumala rakastaisi meitä, jos ei hän meitä varoittaisi. Se on Jumalan suurinta rakkautta, kun hän varoittaa ihmisiä tulevista päivistä. Mehän ollaan semmoisia, että me emme näe tuota enää pitemmälle, mutta jos Jumala armossa antaa sanansa ja pyhän henkensä voimassa, niin se valaisee meidän ymmärrystä ja sydämen silmiä näkemään asiat. Tässä nähdään, kuinka Pietari ei ollenkaan nähnyt eteenpäin. Hän oli siinä omassa uhomisessaan ja rakkauden tunnustamisessaan, hän oli täysin sokaistunut todellisuudelle. Mutta Jeesus sanoi hänelle, minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeasi tyhjiin, ja kun sinä kerran palaajat, niin vahvista veljesi. Tässä on valtava lupaus meillekin, jotka olemme niissä omissa taisteluissaan, kun Jumala meitä riisuu. Hänen täytyy meitä riisua. Emme voi pukea sen vanhan päälle uusia asioita. Ja se riisuminen monta kertaa, se on tuskallista ja se on vaikeata ja se tekee kipeätä. Mutta jos me ajatellaan, Jeesus sanoi meidän esimerkkimme, hänelle sattui paljon enemmän kuin meille kellekään voi sattua. Ja hän silti sanoi, isä, tapahtukoon sinun tahtosi. Pietari sai tästä valtavan lupauksen tulevia päiviä varten. Jumalalla oli oma suunnitelmansa Pietarinkin kohdalla. Hänestä tuli semmoinen oikein pylväs seurakuntaan. Mutta tämmöistä pylvästä täytyy ensiksi kouluttaa, kasvattaa. Ja siinä sanotaan näin, että kun palaajat. Jeesus jo siinä profeetoi Pietarille, että käy vähän hassusti, niin kuin kävi. Siellä hän öljymäen rinteellä sitten hortoini kieltäjänä, itki ja suuressa pimeydessä ja epätoivossa.
Mutta tämä Jeesuksen rukous, se kantoi sen vaikean hetken, mitä Pietari omassa elämässään koki. Muista, kun sinun elämässäsi tulee semmoinen pimeä hetki. Sä tunnet, että kaikki on loppu, ei tule enää mitään. Tässä se nyt sitten on. Muista, Jeesus rukoilee sinun puolestasi, että sinun uskosi ei koskaan tulisi raukeamaan tyhjiin. Se on lupaus sinullekin. Ja näin me nähdään, kuinka se toteutui Pietarin elämässä. Vaikka Pietari tässä vielä omassa voimantunnossaan lupasi Herralle, Herra, sinun kanssasi minä valmis menemään sekä vankeuteen että kuolemaan. Ja tässä me nähdään se, mistä Jumala tahtoi hänet riisua itsevarmuudesta. Monta kertaa me ihmiset turvaamme omaa voimaamme, omaan ymmärrykseen ja kaikkeen siihen, mitä me luulemme. Meillä on kyllä semmoinen paha luulotauti meillä ihmisillä, ennen kuin sitten Jumala sitä pikkuhiljaa riisuu ja me saamme sen asettaa sen Jumalan sanan tiedonvaraan. Ei tarvitse luulla enää, niin kuin Pietarikin hän luuli, että hän on kyllä valmis menemään vankeuteen, että kuolemaan. Mutta sitten kun tuli se hetki, mistä Jeesus sanoi, että minä sanon sinulle, Pietari, ei laula tänään kukko ennen kuin sinä kolmasti kiellet tuntevasi minut. Taas Jeesus profetoi Pietarille, mutta ehkä se meni täysin kuuroille korville ja monta kertaa ne asiat meidänkin elämässä, ne saattaa mennä ne Jumalan varoitukset ihan kuuroille korville, koska me olemme sokaistuneet siinä omassa voimantunnossaan, omassa luulemisessa ja omassa ymmärryksessä, että kyllä minä tästä selviän. Ja Jumalan täytyy Pietarille kovan käden kautta osoittaa hänelle, että ei se mene niin, Pietari. Ja sitten hän siellä pienen palvelustytön edessä, en minä. Hän kolmasti kuitenkin joutui kieltämään Jeesuksen, niin kuin oli Jeesus ennustanut. Ja sitten alkoi se toinen prosessi Pietarin elämässä, kun Jeesuksen sanat alkoi toteutumaan siellä Galileajärven rannalla. Sitten Jeesus uudestaan ilmestyi hänelle ja siellä sitten näitä asioita pantiin kohdalle. Mutta Pietarin täytyi käydä tämä koetus läpi, että hänestä tulisi Pietari, ettei hän olisi vain Simon, semmoinen heiluva oljen korsi siellä Galilean järven rannalla, vaan että hän olisi se kallio, johon ihmisetkin voisivat turvata. Että hän voisi antaa ihmisille jotakin semmoista pysyvää, ja niin kuin hän teki oman elämänsä kautta. Hän jakoi sitä, mitä hän oli Herralta saanut. Hän oli esikuvana alkuseurakunnankin keskellä. Ja se koetus monta kertaa meille sitten, se tuo meille sellaista pelkoa, sisäistä pelkoa. Pietarin ensimmäinen Pietarin kirja 4. luku. Sehän se ensimmäinen reaktio, mikä ihmisessä sitten syntyy se epävarmuus ja pelko. Ja sen takia sen tarkoituksenakin on ihmistä riisua pois tästä. Ja 4. luku sanotaan näin, että Pietarihan sitten sen oman kokemuksensa ja oman elämänsä taustaa vasten kirjoittaa näitä kirjeitä, jotka on valtavaksi lohdutukseksi niille, jotka sitten omassa elämässään kokee näitä taisteluja. Meillähän ei ole taistelu verta eikä lihaa vastaan, vaan näitä henkivaltoja vastaan, ja siinähän me tarvitaan sitten Jumalan apua. Tässä Pietari lohduttaa sitten rakkaan jälkeen oudoksako sitä hellettä, jossa te olette ja joka on teille koetukseksi, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa.
Kyllä siinä vaiheessa, kun itselleen näitä tuli, näitä koetuksia, ensimmäinen oli tosi raju, oli pari vuotta ollut uskossa, oli Helsingissä Anttilan postimyynnissä hommissa ja siellä sitten oli siellä roskalaatikkojen vieressä, oli roska-auto siinä ja mitenkä mä jäin siihen nojaamaan siihen roskalaatikkoon ja se auto lähti ja se tempasi sen mukana. Ja sitten mä menin sen mukana sitä seinää vasten. Jos se olisi ollut täys seinä, niin mä olisin ollut keskeltä poikki. Mutta nyt se oli sillä, että se muljahti, tämä Kristo luumeli poikki ja mä vaipusin siihen maahan. Ei siinä kerkinyt aamenta sanomaan eikä huutamaan apua Jumalalta, vaan siinä oltiin Jumalan kämmenellä. Jumalan kämmenellä sanoi laulukin, että on hyvä olla. Vaikka en mä sitä siinä vaiheessa tiedostanut puoltajuttomana ensimmäiseksi, mä sylkäsin, että tuleeko verta, että menikö kaikki sisukset kappaleeksi. Sitten meni taju ja sitten heräsin, kun ambulanssi huusi sitten ja taas meni taju ja sitten heräsin sairaalassa siellä, oli niitä lääkäreitä ja sairaanhoitajia ja niin edespäin. Sitten maattiin siinä ja otettiin kuvia ja nähtiin, mikä oli tilanne. Ja sitten olin siellä sairaalassa, leikattiin ja naulattiin kiinni. Ja mä muistan, kun veljet kävi mua katsomassa sitten ja veljet tuli sitten seurakunnan paimelle ja sanoi, että on se huonosta kunnosta se kumpula, että mitenkään se jaksaa. Niin seurakunnan paimenelle sanoi, että se voi paljon paremmin kuin te. Siis Jumalan kämmenellä oli tilanne meidän elämässä, mikä tahansa. Me voidaan kaikkeista parhaimman sillä hetkellä. Koska hän valvoo, me olemme hänen silmät erjään. Hän on maksanut kalliin hinnan, hän on maksanut Jeesuksen Golgatan työn hinnan, veren hinnan. Me olemme hänen kämmenellään silloin, kun meistä tuntuu oikein pahalta. Ja sen takia Pietari, joka sen omassa elämässään koki, kun oikein pahalta tuntui, kun hän siellä öljymään rinteellä sitten hortoili ja harhaili. Ja varmaan tuska täytti sisäisen maailman. Älkää oudoksu sitä hellettä, jossa te olette. Ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. No, se on sitten meidän jokainen asia, mitenkä me suhtaudutaan, että Pietari sanoi, että iloitkaa sitä myöten, kun olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita. Tämä on sitten toinen asia, mitenkä me suhtaudutaan siihen, mutta täytyy sanoa Jumalan kunniaksi silloin, kun mä sitten ymmärsin, minkä takia tämä kaikki tapahtui mun elämään. Mä olin 2 vuotta, justi oli mennyt naimisiin Hannelen kanssa ja 1-2 ukko makaa siellä puolikuolleena siellä roskalaatikon vieressä. En mä silloin niitä ymmärtänyt, mutta jälkeenpäin. Niinhän se Raamattukin sanotaan, että mikään kuritus ei sillä hetkellä näytä olevan iloksi, vaan jälkeenpäin se tuottaa vanhurskauden ilon ja rauhan. Mä ymmärsin, minkä takia Jumalan täytyy näin tehdä. Ja mä tein omassa elämässään sitten vähän sitä, niin kuin sanotaan, että linjaa korjasin. Tuli täytyy tehdä niitä korjausliikkeitä vähän. Ja sitä vartenhan nämä koetukset ja nämä kaikki on, hän että saisi meitä niin kuin aina vaan suorempaa ja suorempaa kulkemaan. Ja mä sanon tämän Jumalan kunniaksi, mä olen sen hänelle sanonut, kun mulle selvisi tämä asiamerkitys, mä sanoin, että Herra, kun sä näet, että mun elämään tulee asioita, niin anna sen tapahtua uudelleen. Ja voin sanoa, että tämän 40 vuoden aikana on monta kertaa Jumala ottanut näistä sanoista kiinni, mutta aina hän on vienyt voittoon. On monennäköisiä asioita ollut. Aina hän on vienyt voittoon. Aina hän on voittanut.
Siksi me saamme olla turvallisella mielellä, kun meitä viedään näihin asioihin. Siellä toinen Timoteus-kirje, Paavali tälle Timoteukselle lohduttaa häntä. Timoteus oli hänelle erittäin rakas. Rakas, hän sanoi, että se on hänen poikansa. Toinen Timoteuksen kirje ja toinen luku, siinä jakeessa 15. Ja Pietarihan oli kyllä hyvä opettaja varmaan niille, jotka hänen siinä opetuksessaan olivat. Siinä sanotaan näin, että pyri osoittautumaan Jumalalle semmoisiksi, jotka koetuksen kestää. Siis koetukset monikossa. Ei vain koetuksen, vaan koetukset. Niitä oli varmaan Timoteuksen elämässäkin monia koetuksia. Koetukset kestää työntekijä, joka ei työtä häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanoja. Sitten hän antaa erään hyvän neuvon. Ja tämä neuvo on myöskin tänä päivänä erittäin hyvä. Pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pitemmälle jumalattomuudessa. Ja heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä, ja niitä ovat Hymenes ja Filetus, jotka ovat totuudesta eksyneet. Siis me nähdään hyvä neuvo, jonka Paavali antoi Timoteukselle, pysy erilläsi. Ja tämä on meidän semmoinen elämän alue, jota meidän syytä tarkata. Kun monta kertaa ne tempaavat, kun oikein juoruisa ihminen tulee, niin se tempaa, se on henkivalta, joka siinä vaikuttaa. Se tempaa meidät mukaan siihen samalle linjalle. Ja sen tähden on hyvä pysyä erillään näistä, jotka tietää, jotka ei muuta tee kuin puhu pahaa toisista ja niin edespäin. Ja sen tähden, että hän kestäisi, koska hänellä oli tehtävä Jumalalta. Ja sitten kun nämä koetukset tulee, niin mä otan pari semmoista esimerkkiä, mitenkä tulisi asennoitua silloin, kun tämmöiset tulee. Nehän ei tule kellokaulassa koskaan. Ne tulee vaan, että ne on siinä. Mäkin kun aamulla töihin lähdin, se oli siinä. Ja sitten tämä toinen raju, kun tuli, niin se oli siinä. Ei niihin voi valmistautua. Niihin täytyy olla jo valmistautunut. Siksi Jumala on antanut meille sanansa, jonka kauttahan meitä vahvistaa. Ja ilmestyskirja on nimenomaan kirjoitettu sitä varten, että me valmistautuisimme tulevia päiviä, jotka eivät tule miellyttämään. Ehkä vanhemmat ihmiset ei näe niitä, mutta meidän lapsemme varmasti näkevät. Ja sen tähden, että valmistautuisi vastaanottamaan. Eihän Pietari tajunnut höläyksen pöläystä, kun Jeesus sanoi. Ja kun se tuli sitten, niin kyllähän jälkeenpäin varmaan sitten ihmetteli. Otan täältä Jobin kirjasta. Erään kohdan. Siinä on semmoinen hyvä esimerkki siitä, minkälainen asenno tulisi olla silloin, kun nämä kohtaa. Eihän se Jobkaan niistä asioista sen kummemmin tietänyt. Siellä kun sielu vihollinen ja Jumala sitten, mä joskus naurannut, että se Herra keskusteli saatanan kanssa siellä. Siellä sitten sanoi, oletko pannut merkille, Jobin kirja ensimmäinen luku, että oletko pannut merkille palvelijani Jobia, sillä ei ole maan päällä hänen vertaistaan. Hän on nuhteeton ja rehellinen mies, pelkää Jumalaa ja karttaa pahaa. No minkä takia hänelle nyt sitten täytyy tämmöinen tapahtua? Jumala tietää meidän sisäisen maailman niin kuin Jobinkin. Siellä täytyy pikkasen muokata sitä.
Ja tässä nähdään tämä hurskas ja Jumalaa pelkääväinen mies sitten, kun se tuli, nämä asiat siellä meni, koko lapset ja kaikki meni, omaisuus ja kaikki meni. Ja sitten Job kuuli, hänelle tultiin sanomaan, Job kuuli, ja siinä jäi 20, silloin Job nousi, repäsi viittansa ja leikkasi hiuksensa, heittäytyi maahan ja rukoili. Mä muistan silloin, kun se syöpätapaus tuli, niin sitten saatana rupesi tuputtamaan katkeruutta. Sehän on se, mitä se alkaa syöttämään siinä vaiheessa sitten. Ja kun mä sen ymmärsin ja tunsin, että hei, että nyt mennään väärille alueelle, mä sanoisin, rupesin rukoilemaan Jumalaa, että ota pois Herra tuommoiset ajatukset, en mä halua ajatella tuommoisia. Ja nämä on niitä sellaisia taistoja, joita me joudutaan käymään niissä koetuksissa, ja tässäkin Job sitten heittäytyi maahan ja alkoi rukoilemaan. Siinä vaiheessa, kun tämmöinenkin tilanne tulee, niin siinä ei oikeastaan ole muuta mahdollisuutta kuin alkaa rukoilemaan. Mä tiedän sen, kun mulla oli semmoinen yksi yhä semmoinen vakava koetus taas sitten tuntui, että Jumala on mun hyljännyt kokonaan. Ja mä sanoin, Herra, mitä pahaa mä oon tehnyt, mitä syntiä mä oon tehnyt, sä oot mun hyljännyt. Ei vastausta, ei vaarinottoa, mä rukoilin ja rukoilin vaan puolueelta. Ja sitten alkoi taivas uudelleen avautumaan ja kirkastumaan. Ei hän ollut mitään hyljännyt, musta vaan tuntui sieltä. Mutta se laittoi rukoilemaan. Ja näin Jobkin siellä sitten hänen sisäinen maailmansa siinä sitten avautui ja hän toi sen julki hyvin. Alastona minä tulin äitini kohdusta, alastona minä sinne palaajan. Herra antoi ja Herra otti. Kiitetty olkoon Herran nimi. Kaikessa tässä ei Job tehnyt syntiä eikä puhunut nurjasti Jumalaa vastaan. Hänen sisäinen maailmansa oli kuitenkin tällainen Jumalaa kohtaan. Herra antoi, Herra otti. Mutta tämä on sitten semmoinen asia, että joka kans myöskin koetellaan, tuli mieleen eräs veli tuolta Helsingistä. Aikoinaan hän piti raamattutuntia siitä, että pitäkää pelkkänä ilona omaisuutenne ryöstö. Ja hän piti hyvän raamattutunnin ja sitten hän meni kotiin ja vei yhden veljen sinne mukana, joka oli tullut uskoon. Ja sitten hän oli ostanut semmoinen siihen aikaan, 80-luvulla oli tämmöisiä isoja mankkoja, missä oli kaksi kaiutinta, millä sai äänittää. Kaikki hän oli ostanut, se maksoikin aika paljon. Ja se oli siellä kirjahyllyssä ja hän vei veljen sinne ja sitten kun hän heräsi, veli oli lähtenyt, mutta niin oli lähtenyt mankkakin. Pekka sanoi sitten, että Herra tuli ja kokeili mun sydäntä ja ei se kyllä oikein otollinen ollut Herralle. Ja näin se on, sama mulla, sama juttu. Aikoinaan oli veli, toin sen sinne ja aamulla herättiin, piti lähteä töihin, piti ottaa auton avaimet siitä hyllystä. Oli avaimet pois ja kolme lasten pankki, jossa oli kolikoita, oli lähtenyt menemään. Ja sitten mä menin katsomaan, missä se auto on, sekin oli lähtenyt. No semmoisia tilanteita, joissa Jumala tutkii, että mitä me oikein niin kuin ajatellaan, mitä me tehdään siinä tilanteessa. Ja se ratkaisee monesti se meidän eteenpäin menemisemme, kuinka me siinä sen Jumalan opetuksen kautta opimme. Mulla vietiin kolme kertaa auto, ensimmäisen kerran vietiin, mä kiristelin hampaat ja sanoisin, kun mä saisin sen kaverin kiinni, mä niskan poikki panin sen sieltä. Ja siinä tien vieressä sitten pyhä henki otti kiinni niin, että itku tuli silmään. Sanoi, että Herra, en mä halua ajatella noin. Herra, anna mun uudestaan tämä. Meni 2 vuotta, niin taas lähti auto. Ja sitten mä istuin sinne taas, tai seisoin, ja Jumala oli 2 vuoden aikana saanut muokattua mun sisäistä maailmaa, niin että mä rukoilin tämän ihmisen puolesta. En mä enää sitä ollut valmis sen niskaa poikki laittaa.
Mä rukoilin Herra, että anna tämän ihmisen tulla uskoon joskus, olkoon hän missä tahansa. Ja niin mä sen auton sitten Jämsästä sai hakea yhtenä päivänä. Nämä on sellaisia, niin kuin tässäkin Job, niin hän ei tehnyt syntiä, vaikka hänelle tapahtui, häneltä vietiin kaikki. Eikä se tässä vielä ollut. Sitten saatana vielä sitten sanoi, että näitä paiseita, valtavia paiseita tuli sitten, että hän siellä sitten istui ja otti saviastian siru ja kaapi itseä ja istui tuhkaläjään. Sitten tuli näitä lohduttajia. Niitähän tulee silloin aina, kun meillä on oikein vaikeita. Mä en tiedä, mistä niitä syntyy, kuin sieniä sateelta. Niinhän niin Jobin elämäänkin tuli niitä kavereita ja ei ne ihan oikeasti Jobia lohduttanut, vaan pikemmin teki Jobin elämää vaikeaa. Ja tässä oli näin läheinen ihme kuin hänen vaimonsa. Hänen vaimonsa sitten sanoi hänelle, vieläkö pysyt hurskaudessasi, kirroa Jumala ja kuole. Aikamoista lohdutusta vaimolta. Mutta ehkä tämäkin on sitä, kun ei me ymmärretä, ja näinhän se on. Ei me koskaan ymmärretä silloin, kun toisilla on vaikeita oikein tosissaan, ellei me olla itse koettu sitä. Siksi Raamattu sanoo korinttilaiskirjeessä siellä, että sillä lohdutuksella, millä Jumala on meitä lohduttanut kaikissa ahdistuksissa, me voimme lohduttaa toinen toisiamme, kun ne on niillä ahdistuksissa. Silloin vasta se lohdutus menee oikeasti perille, silloin sillä on jotakin hyötyä ihmiselle. Ei se tarvitse olla kuin yksi, kaksi, kolme sanaa, kun se tulee Jumalan hengessä, niin asia muuttuu. Ja tässä nähdään sitten, että miten taas Job ajatteli. Hän vastasi hänelle, sinä puhut niin kuin mikäkin houkka nainen. Otamme hän vastaan Jumalalta hyvää, emmekö ottaisi vastaan pahaakin. Kaikessa tässä ei Job tehnyt syntiä huulillansa. Nämä on sellaisia asioita, joita me voimme lukea Raamatussa. Mutta sitten kun ne tulee meidän kohdallemme, ja ne tulee, ei niitä voi väistää. Jumala tietää aina, millä tavalla hän tulee meitä koettelemaan, ja se koetus on aina siunaukseksi. Sitten otan täällä Danielin kirjasta toisen asian, että se koituu siunaukseksi, jos me siinä lähdemme toimimaan. Niin kuin sanotaan, nöyrällä mielellä. Olkoon arka tunto minun sanasi edessä, Raamattukin kehoittaa. Onnellinen on se, joka on aralla tunnolla aina minun sanani edessä. Danielin kirjan 3. luvussa sitten on tällainen tilanne, ja mä uskon, että tämmöinen tilanne on vielä tulossa, koska Raamattu kertoo tästä antikristuksesta. Se pannee polville ja uskovaisikin. Ja siinä vaiheessa täytyy olla luottamus Jumalaan. Ja sitähän me saadaan vain täältä Jumalan sanan kautta ja elämän kokemusten kautta. Ja täällä sitten oli sellainen tilanne, että jos ei kumarra sitten tätä kuningas Nebukadnessaria, niin sitten se heitetään tuliseen pätsiin. Ja että joka ei lankea maahan kumara, se heitetään tuliseen pätsiin. Siinäpä se sitten onkin. Jos me Raamattua luemme alkuseurakunnan aikana, siellä näitä vietiin petojen eteen, ruoskittiin, rikki sahattiin, tehtiin monennäköisiä asioita. Minkä tähden? Koska olivat liian hyviä tälle maailmalle. Näin nämäkin 3 miestä sitten, Satrat, Meekas ja Abednego, he eivät alistuneet. He nousivat vastustamaan sielunvihollista, niin kuin Raamattukin sanoi, että vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Ja siinä sitten 12 jae eteenpäin on juutalaisia miehiä.
joiden hoitoon sinä olet antanut Paapelin maakunnan hallinnon Satrak, Meesak, Abednego. Nämä miehet eivät välitä sinun käskystäsi, kuningas. He eivät palvele sinun jumaliasi, eikä kumartain rukoile kultaista kuvapatsasta, jonka sinä olet pystyttänyt. Tulee aika, jolloin kukaan ei voi ostaa eikä myydä, ellei hän ole ottanut sitä pedon merkkiä. Ja uskon, että ne ajat ei varmaan hirveän kaukana ole. Ja siksi on hyvä Jumalan edessä tutkia ilmestyskirjaa. Mehän emme tiedä aikoja eikä hetkiä, jotka Jumala oman valtansa voimalla asettanut, vaan me ollaan hänen todistajia joka päivä. Me olemme päivän lapsia, niin kuin on sinun päiväsi, niin on myöskin oleva sinun voimasi. Ja siinähän se on se luottamus Jumalaan, se, että meidän voimamme on hänessä, ja hän on sanonut sanassaan, että minä olen joka päivä teidän kanssanne. Silloinkin, kun meillä on hyviä päiviä, hän on meidän kanssamme. Silloin, kun meillä on näitä huonoja päiviä, erikoisesti silloin hän on meidän kanssamme. Ja silloin me saamme tuntea hänen rakkautensa. Mehän janoamme sitä yli kaiken, sitä hänen rakkauttaan. Raamattu sanotaan, että me olemme monta kertaa uskottomia, mutta hän pysyy uskollisena, koska hän ei itseensä kieltää saata. Se, minkä hän on sanonut, hän myös toteuttaa sen rakkaudella. Jumalan rakkaus on vähän erilaista, mitä tänä päivänä ymmärretään, kun kuuntelee. Ja tässä me nähdään sitten, nämä miehet ei välittänyt sitä. Ja no, sekö sitten sielun vihollista kismittää ja Nebukadnessar vihastui oikein niin kuin vimmatusti. Ja mitä enemmän me vastustamme saatanaa, sitä vihaisemmaksi tulee. Mutta mitä se taas tekee Jumalaan nähden, sitä enemmän hän rakastaa omaansa. Ja hän antaa voiman vastustaa sitä. Ja tässäkin nähdään sitten, että jos ette silmän räpäyksessä tottele, niin teidät heitetään sinne. Mitäs nämä kaverukset siinä miettiä ajattelee? Ja 16. Satrak, Meesak ja Abednego vastasivat ja sanoivat kuninkaalle. Nebukadnessar, ei ole tarpeellista meidän vastata sinulle tähän sanakaan. No mitäs me tästä sitten ymmärrämme, kun Jeesus oli siellä näiden tuomitsijansa edessä, niin hänkin sulki suunsa. Hän jätti asiat Jumalan haltuun, joka oikein tuomitsee. Hän jätti Jumalan haltuun, joka oikein näkee ne asiat. Parempi olla hiljaa. Ja näin nämäkin sitten ei vastanneet sanansa sanallakaan, mutta sitten jos niin käy, että Jumalamme, jos niin käy, voi meidän Jumalamme kyllä pelastaa meidät tulisesta pätsistä, ja hän pelastaa myös sinun kädestäsi, kuningas. Tässä on sitä jotakin, mitä me tarvitsemme nimenomaan uskoa. Raamatussahan sanotaan, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy, sillä sen kautta saivat vanhat todistuksen. Tässäkään ei ollut mitään vielä tapahtunut, mutta he olivat varmat, kun heidät heitetään sinne, että Jumala kyllä heidät pelastaa. Ja vaikka ei pelastaisikaan, niin tiedä se kuningas, että me emme palvele sinun jumaliasi, emmekä kumartaan rukoile kultaista kuvapatsasta, jonka sinä olet pystyttänyt. He olivat määrätietoisia. He olivat niitä, jotka siellä, kun ne valittiin siellä Danielin kirjan alussa, he eivät halunnut sekaantua minkäänlaisiin niihin Paapelin menoihin. He kieltäytyivät tyysti. Ja näin se on, että se on meille voiman lähde, jos emme sekaannu tämän maailman asioihin. Mitä enemmän me sekaannumme, sitä heikommaksi meidän uskomme tulee, sitä heikommaksi meidän luottamuksemme Jumalan huolenpitoon tulee. Mutta kun me teemme tämän, mitä nämä, he sanovat, vaikka ei pelastaisikaan, niin tiedä se, me emme kumarra. Ja silloin Nebukadnessar tuli kiukkua täyteen ja
Sitten ne heitettiin sinne, nämä kolme miestä, Shadrach, Meshach, Abednego, suistuivat sidottuina tuliseen pätsiin. Silloin kuningas Nebukadnessar hämmästyi ja nousi kiiruusti ylös ja lausui hallitusmiehille sanoen, emmekö heittäneet kolme miestä sidottuna tuleen? He vastasivat, sanovat kuninkaalle, totisesti kuningas. He heitettiin sinne. Maailma, joka ei usko, ne sanoo, että se on tarua. Ei niitä oikeasti heitetty, mutta Jumalan sana todistaa, että heitettiin sinne. He antoivat itsensä kuolemalle alttiiksi. Pietari ei ollut vielä valmis tähän. Hän siellä kielsi, mutta sitten jälkeenpäin, kun Jumala hänet kasvatti, niin hän meni ristille sitten Neron aikana. Hän pää alaspäin kuulema perinnetieto sanoi, hän ei halunnut samalla lailla mennä ristille kuin Jeesus, hän meni pää alaspäin. Sitten hän oli valmis. Siihen kesti 10 vuosia. Ja nämä miehet tässä sitten olivat siellä ja sitten 25. jae hän vastasi ja sanoi, katso minä näen 4 miestä kävelevän vapaina tulessa. Eivätkä ole vahingoittuneet ja 4. oli näyttäen niin kuin Jumalan poika. Näin se on. Jumala kyllä varjelee ja vapahtaa meidät. Tapahtui meille sitten mitä tahansa. Nekin, jotka siellä hebrealaiskirjeessä sanotaan, jotka uskon kautta saivat sen, mitä oli heille luvattu. He sai uskon kautta. Ja sen tähden tässäkin nähdään sitten, että mitä se sai aikaan, tällainen luja luottamus Jumalaan. Ja sehän on aina koetuksen tarkoitus, että Jumalan nimi tulisi kirkastetuksi sen kautta. Ja tästä sanotaan sitten 28. ja Nebukadnessar lausui, sanoi, kiitetty olkoon Shadrachin, Meshachin ja Abednegon Jumala, joka lähetti enkelinsä ja pelasti palvelijansa, jotka hänen turvasivat, eivätkä totelleet kuninkaan käskyä, vaan antoivat ruumiinsa alttiiksi ennemmin kuin palvelivat kumartain, rukoilevat muuta Jumalaa kuin omaa Jumalaansa. Nämä on sellaisia asioita, että ne on helppo lukea Raamatusta, kun on joillekin ihmisille tapahtunut, mutta sitten kun se tapahtuu meille, niin tapahtuuko ne asiat sitten Jumalan kunniaksi ja Jumalan kiitokseksi. Pietarin kirje sanoo siellä sitten näin siitä asiasta. Mutta mä luen sen vielä tämän 4. luvun ja 13. jae. Vaan iloitkaa sitä myöten, kun olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa kiitokseksi. Hänen kirkkautensa ilmestymistä saisitte iloita ja riemuita. Ja sen tähden, että Jumalan nimi tulisi sen kautta kirkastetuksi, siinä ensimmäisessä Pietarin kirjeessä sanotaan näin, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi ja ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Se kulta, se mikä otetaan sieltä maasta, en ole kullan kaivoja, mutta lukenut, se on semmoinen aika epäpuhdas möykky, mikä sieltä otetaan. Näinhän se on meillekin, on tästä maailman kalliosta lohkastu. Ei se kulta kovin kirkkaana siinä näy kyllä, toisin sanoen se usko. Mutta kun Jumala sitä alkaa sitten puhdistamaan pikkuhiljaa, sanotaan, että joka tulessa koetellaan. Jokaisen meidän uskomme koetellaan tulessa. Kuulemma tämä kulta on semmoinen, että sitä sitten aina vaan pannaan kuumempaa, ja näinhän se on meidän uskomme, kun se kasvaa, niin aina tulee sitten näitä koetuksia, tulee rajumpia, ja että se kulta tulisi sen kirkkaaksi. Että tämä maailma näkisi niin kuin näiden Shadrachin ja Meshachin elämässä,
koko valtakunta sai tietää, että Herra on Jumala. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, ja häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemutette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Näin kaikki, mikä tapahtuu, tapahtuu Jumalan kiitokseksi ja kunniaksi, ja myöskin samalla myös meidän pelastumiksen. Lopuksi luen ilmestyskirjan 3:1. Ja sitten alamme odottamaan niitä omia taisteluita. Täälläkin on tämmöinen valtava lupaus. Nämä ovat vasta lupauksia, se on sitten eri asia, miten me sitten elämässämme suhtaudumme näihin lupauksiin. Kolmas luku ja siinä 10:11. Koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin. Raamatun lukeminenhan ei meitä sinänsä mitään hyödytä, ellei me uskota sitä ja ojentauduta. Ja jos niin kun ajattelee sitä Jumalan ja Jeesuksen rakastamista, niin sehän ilmenee hänen sanansa kunnioittamisessa. Tässä tälle seurakunnalle, Filadelfian seurakunnalle, Jumalan enkeli sitten toi tämmöisen sanoman, että koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin. Siinä on meidän voimamme uskoa Jumalan sanaa. Ja toteuttaa sitä omassa elämässään sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa. Ja sitten tulee tämä lupaus, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä, joka on tuleva yli koko maanpiirin, koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Hän on luvannut pelastaa tästä koetuksesta. Se tulee, se on varma, että se tulee. Miksi se on varma? Koska se on kirjoitettu. Kaikki, mikä on kirjoitettu meille opiksi, varoitukseksi, nuhteeksi ja kehoitukseksi. Johannes kirjoittaa siellä näin, että paljon muitakin tunnustekoja Jeesus teki opetuslastensa nähden, mutta nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus Kristus on Jumalan poika ja iankaikkinen elämä. Näiden kirjoitusten kautta me pääsemme ymmärtämään Jumalan suunnitelmia, niitä, jotka hän toteuttaa, eihän meidän suunnitelmia, ei meidän ajatuksia. Se on aivan turha rakennella omia rakennuksia. Salmissa sanotaan, että jos Herra ei huonetta rakenna, niin rakentajat turhaa vaivaa näkevät. Yhtä hyvin hän antaa heidän ystävilleen heidän nutkuessaan. Me olemme hänen ystäviään. Jos teemme, mitä hän sanoo meille. No kummoja, nämä monet asiat, ne on semmoisia ehdollisia. Mutta tänä päivänä kaikki pitäisi tulla niin kuin apteekin hyllyltä. Meidän täytyy oma osuutemme. Pelastuksen on tehnyt Jeesus. Siihen me emme voi lisätä mitään, eikä ottaa pois. Mutta sitten on monia muita asioita, jotka ovat ehdollisia. Ja siksi tästä sanotaan, että minä pelastan sinut koetuksen hetkessä, joka on tuleva yli koko maanpiirin koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Minä tulen pian, pidä sitä, mikä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Joka voittaa, sen minä teen pylväksi Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Ja minä kirjoitan hänen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen ja sen uuden Jerusalemin, joka laskeutuu alas taivaasta, minun Jumalani tykö ja oman uuden nimeni, jolla on korva, se kuulkoon, mitä Herra seurakunnille sanoo. Amen. Joo, näin se menee. Kiitos Jumalalle, että hän kuitenkin sanansa kautta meitä vahvistaa ja puhuu meille ja antaa meille ymmärrystä. Danielin kirjassa sanotaan, että lopun aikana ihmiset tutkia kirjoituksissa
ja kirjoituksia ja ymmärrys lisääntyy. Ymmärrys. Se ymmärrys, minkä Jumalan sana antaa omalle lapselle, se lisääntyy ja meidän omat ajatuksemme, ovat aivoituksemme, ne himmenevät himmenemistään, niin kuin jossakin laulussa sanotaan, että tämän maailman valo sammuu. Ja niiden täytyy sammua meidän sisäisessä maailmassa. Ne ei saa enää kiinnostaa meitä tässä ajassa. Anna Jumalan tehdä se työ, minkä hän on sinussa aloittanut, niin tulet huomaamaan, että hän saattaa sen myös päätökseen. Tuntu sinusta miltä tuntuu, hän saattaa sen päätökseen, koska hän ei itseänsä kieltää saata. Amen. Ooh. Mm-hmm.